paska painot tuohon. Ei, mitään jumiin! Kiitos. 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 Oo, oh, se meni hienosti. No tosi hienosti. Tällettyjä. Ui, vittu! Ei, mä oon vielä pelis mukana. Ui! Elää nyt! Ei vittu! Ei vittu, se otti turpovauhtia! Vittu! Ei, tekisin saatu! Peilit hipoo korsassa vasta. Jibi! Ei mä päätin, että mä en senda alasi. Saatana ton tuomu, kun ei uskalla mennä. Ei oo ihminen! Räyhä kyllä senda. Räyhä senda sitralla. Ei vittu! Tää on tiukat mutkat, ei oo kyllä korsalla. Ei oo pitoja. Tässä ei oo mitään vauhtia tai ui saatana! Ai vittu, kuka mut räjäytti! Kaikki räjäytti! Osuin tuomaan, niin tää kimpas tohon. Kaikki kuka? Ei, ei siis en mä ole. Mitä vittu? Minnekä vittu? Mä olen sitten ne vitu alaa tyyliä. Pari kertaa kun sen kaataan, sit se on hieno. Tuo ei ku mitään. Ah, ani tälläin. Nyt se on no hieno. Niin, heti nousi arvo. Oho, vitsi. Perkele, kun tää vittuun ei ehkä saa mennä. Sä oot enää aika hyvin kiinni täs, kun te... Vittu! Ei! Kasu! Kasu! Ei! Kuka mun käsi? Siis mun ruudussa on kyseesti Ontsan auto. Vetturäyhä! Meni! Vetturäyhä!